Näin kuvataan Kymijokea, yhtä maamme merkittävimmistä luonnonrikkauksista Kymenlaakson laulussa. Kymijoen vesistö on valuma-alueeltaan ja virtaamaltaan maamme kolmanneksi suurin. Sen valuma-alueen pinta-ala on noin 37 000 neliökilometriä, eli 3 kertaa Uudenmaan läänin kokoinen ja keskivirtaama 300 kuutiometriä sekunnissa. Kymmenen 000 vuotta sitten oli nykyisen Kymijoen alue Arktisen meren pohjaa. Suurin osa maamme nykyisestä pinta-alasta oli satoja metrejä paksun jään peitossa. Jään valtava massa painoi maan kuorta alaspäin. Kymijoen synty liittyy kiinteästi Päijänteen kehityshistoriaan. Maan kohotessa Päijänteen pohjoisosissa enemmän kuin Salpausselän kohdalla tapahtui noin 6000 vuotta sitten valtava luonnonmullistus ja Päijänteen vedet raivasivat uuden vesireitin mereen. Kymijoki oli syntynyt. Kymijoki on ollut todistamassa historiamme tärkeitä tapahtumia vuosisatojen ajan. 1700-luvun puolivälissä oli joki 2 suuren valtion, Venäjän ja Ruotsin rajana. 1700-luvulta peräisin oleva Anjalankosken kartano Kymijoen varrella on ollut monien historiallisten tapahtumien näyttämönä. Tapahtumat huipentuivat Anjalan liiton solmimiseen sodan aloittanutta Kustaa III vastaan ja ensimmäisten itsenäisyysmiesten haaveiluihin vapaasta Suomesta. Romanttiset keisarimuistot sijoittuvat yhdelle Kymijoen koskista, Langinkoskelle. Sijaitseehan siellä Aleksanteri III kalastusmaja. Sen rakennutti Suomen suurruhtinaskunta lahjaksi hallitsijalleen, joka nuorena kruununprinssinä maassamme käydessään oli joutunut Langinkosken lumoihin. Kymijoki on synnyttänyt ja vaurastuttanut Kymenlaakson. Joella on Kymenlaaksossa suuri merkitys sekä maisemakuvalle, virkistyskäytölle, matkailulle että taloudelliselle kehitykselle. Tänä päivänä Kymijoen kuvaan kuuluvat oleellisesti vesivoimalaitokset, suuret tehtaat, paperi, selluloosa ja sahatavara. Koko Kymijoen vesistössä tuotetaan energiaa keskimääräisenä vesivuotena noin 1300 gigawattituntia, joka on 12% koko maan vesivoiman tuotannosta. Suomen paperin ja kartongin tuotannosta noin 25% valmistetaan Kymijokivarressa. Nykyiset tuotantomäärät paperin ja kartongin osalta ovat 1 800 000 tonnia vuodessa ja sellun osalta 660 000 tonnia vuodessa. Metsäteollisuuden lisäksi alueelle on syntynyt muun muassa kemian teollisuutta ja elintarviketeollisuutta. Kymijoen vaikutusalueella sijaitsevat 2 Suomen suurinta vientisatamaa, Kotka ja Hamina, joiden kautta Suomen ulkomaanviennistä kulkee noin 35%. Teollistumisen myötä joen veden laatu huonontui ratkaisevasti sotien jälkeen, ollen huonoimmillaan 1970-luvun alussa. Tämä johtui lähinnä metsäteollisuuden tuotannon voimakkaasta kasvusta ja jätevesien puutteellisesta käsittelystä. Tällöin myös taloudelliset mahdollisuudet tehokkaaseen jätevesien puhdistamiseen olivat huonot ja tekniikka puutteellista. Kymenlaakson metsäteollisuuden tekemät huomattavat investoinnit prosessitoimenpiteiden kehittämiseksi sekä siirtyminen biologiseen jätevesien käsittelyyn ovat parantaneet ja parantavat lähitulevaisuudessa veden laatua ja tilaa ratkaisevasti. Huolimatta yhdyskuntien yleisestä pyrkimyksestä pohjaveden käyttöön, Kymijoki toimii edelleen Kotkan kaupungin raakavesilähteenä. Kymijoen soveltumattomuus raakavesilähteeksi sekä Kotkan kaupungin pyrkimykset riskittömään pohjaveteen ovat kuitenkin johtaneet siihen,
että Kotkan ja Anjalankosken kaupunkien sekä Vehkalahden kunnan muodostama vesiyhtiö on ryhtynyt toimenpiteisiin pohja- ja tekopohjaveden hankkimiseksi Salpausselän harjusta Utin alueelta. Vaelluskalajokena Kymijoki on aikaisemmin ollut Suomenlahden alueen merkittävin. Lukuisat kosket, suvannot ja järvelaajentumat sekä järvien, lampien, jokien ja purojen muodostamat lisävedet ovat tarjonneet elintilan monipuoliselle kalastolle. Kalastuksella onkin ollut ennen teollistumisvaihetta merkittävä osuus elinkeinona Kymijoen varrella. Kymijokeen rakennetut voima- ja teollisuuslaitokset ovat asettaneet Kymijoen kalataloudelle omat rajoituksensa. Ja vaikka Kymijoki onkin rajusti muuttunut niistä päivistä, jolloin joessa viimeksi oli oma lohikanta, löytyy Kymijoesta runsaasti poikastuotantoon soveliaita alueita. Tehostuneista vesiensuojelutoimenpiteistä johtuen Kymijoki on puhdistumassa ja vaelluskalat nousevat runsaina Kymijoen koskiin. Kun voimalaitoksien yhteyteen lähivuosina rakennettavat kalaportaat on saatu rakennettua, merilohi ja vaellussiika pääsevät aina Anjalankoskelle saakka. Vapaat erämaiset koskipaikat ovat mainioita virkistyspaikkoja niin urheilukalastajille kuin tavallisille luonnonkauneudesta nauttiville kansalaisille. Eräs erityisryhmä ovat melojat, joille Kymijoen kosket ja perätut uittoväylät tarjoavat Etelä-Suomen parhaat koskislaalon paikat. Koskiensuojelun laki kieltää voimalaitoksen rakentamisen Ahvionkoskeen, Kultainkoskeen, Pernoonkoskeen, Hirvikoskeen, Siikakoskeen, Kokonkoskeen ja Langinkoskeen. Koskiensuojelun laki ja lisääntyneet virkistyskäytön, matkailun ja kalatalouden odotukset ovat tuoneet mukanaan myös ongelmia. Miten voidaan estää Kymijoen ja Päijänteen tulvat? Voidaanko Kymijoen rakennettua vesivoimaa muuttaa arvokkaammaksi säätöenergiaksi ja voidaanko Kymijoen kanavointi toteuttaa, mikäli liikennepoliittiset ja taloudelliset näkökohdat sitä puoltavat? Mielipiteet ja kannanotot Toukokuussa 1987 järjesti Kymen lääninhallitus tilaisuuden, jossa keskusteltiin Kymijoen kehittämismahdollisuuksista. Neuvottelussa päätettiin perustaa toimikunta, jonka tehtävänä on selvittää Kymijoen eri intressitahojen tavoitteet tulevaisuuden Kymijoeksi, todeta ristiriidat, etsiä vaihtoehtoja niiden vähentämiseksi sekä valmistella lähemmin selvitettävät päävaihtoehdot Kymijoen kokonaiskäytölle. Ongelmakysymyksiä ovat voimatalouden kehittäminen koskiensuojelulaki huomioon ottaen, Kymijoen kanavointi, Kymijoen ja Päijänteen tulvasuojelu sekä vesiensuojelutoimenpiteet tulevaisuudessa. Kymijoki-toimikunnan ehdotus Kymijoen kokonaiskäytön kehittämiseksi julkaistiin syyskuussa 1988 maaherran koolle kutsumassa yhteistyökokouksessa. Toimikunta on esittänyt Kymijoen kokonaiskäytön kehittämisen päävaihtoehdoiksi joen kehittämisen monipuolisen käytön tai niin sanotun luonnontaloudellisten mallien mukaisesti. Monipuolisen käytön malleissa voimataloudellinen kehittäminen, kanavointi ja tulvien poisto toteutettaisiin siten, että lyhytaikaissäännöstelyn ja kanavoinnin haittavaikutukset olisivat mahdollisimman vähäiset. Kymijoen kokonaiskäytön kehittämisessä valintaongelma kulminoituu siten suhtautumisessa voimatalouden kehittämiseen ja kanavointiin. Luonnontaloudellisissa malleissa pääpaino asetetaan virkistyskäytölle, kalastukselle ja luonnonsuojelulle. Malleissa joen voimataloudellista kehittämistä ei toteuteta ja kanavoinninkin toteuttaminen on epätodennäköistä. Kymijoki on vuolaana virtana, vapaiden koskiensa, luonnonkauniiden maisemiensa sekä historiallisten rakennustensa ansiosta ainutlaatuinen vesistö- ja luonnonvara, jonka kehittäminen on jäänyt puolitiehen. Kymijoen kehittäminen Kymenlaaksoa ja koko yhteiskuntaamme parhaiten hyödyttävällä tavalla on tärkeä tehtävä ja vaatii kaikkien osapuolten ponnistuksia.